Terve. Mun nimi on Petri Launiainen ja tässä tämän videosarjan toisessa osassa puhutaan varautumisesta informaatiovaikuttamiseen. Mitkä asiat Suomessa voi olla sellaisia, jotka altistaa meidät valtiona ja kansana sille, että meihin voidaan vaikuttaa haitallisesti? Suomessa, niin kuin monessa muussakin maassa, niin some esimerkiksi aiheuttaa sen, että me ruvetaan olemaan semmoisissa eriytyneissä todellisuuksissa. Eli mä saatan jutella jonkun kanssa pöydässä jostakin asiasta ja vaikka meillä on sama aihe, niin meillä saattaa olla täysin eri näkökulma ja täysin eri faktat omasta mielestämme, mihin me se meidän mielipide perustetaan. Eli me ruvetaan olemaan semmoisissa omissa somekuplissa ja omissa eriytyneissä todellisuuksissa. Ja se on hyvä huomioida, kun asioista puhutaan. Ensimmäisessä osassa puhuin siitä, että meillä on tiukka rajanveto sodan ja rauhan välillä, joka aiheuttaa sen, että meillä on ehkä vähän tunnistamisongelma sen suhteen, että mikä on sitä haitallista vaikuttamista, mitä meihin kohdistetaan, kun se ei ole tämmöistä perinteistä sodankäyntiä. Ja meidän pitäisi muistaa se, että tällä haitallisella vaikuttamisella, niin sillä on samat tavoitteet kuin sodankäynnillä. Ja sen takia se tämmöinen vaikuttaminen, on se informaation vaikuttamista tai jotain muuta, niin se pitää ottaa riittävällä vakavuudella. Suomessa on tämmöisiä menneisyyden haamuja, jotka saattaa vaikuttaa vieläkin meidän ajatteluun. Puhutaan YYA-sopimuksista, joka aikanaan oli voimassa Venäjän kanssa, ja tämän tyyppisiä asioita, jotka saattaa niin kuin vieläkin aiheuttaa sen, että me ei uskalleta puhua asioista niiden oikealla nimillä. Sitten Suomessa on tämmöisiä asioita, mitkä jakaa kansaa aika vahvasti, esimerkiksi maahanmuutto. Se on aihe, joka aiheuttaa kärjistynyttä keskustelua puolin ja toisin jatkuvasti, ja se on semmoinen tyypillinen asia, mihin sen tahon, joka haluaa vaikuttaa haitallisesti Suomeen, niin siihen on helppo tarttua. Ja me ollaan huomattu sen nyt tässä itärajan tilanteessa. Tiedetään, että maahanmuutto on suomalaisille arka asia, niin sitä maahanmuuttoa käytetään nyt sitten haitallisen vaikuttamisen välineenä. Miten tämmöistä informaatiovaikuttamista tunnistaa? Tai mitä tahansa haitallista vaikuttamista? Se on se ongelma, sitä on todella vaikea tunnistaa. Löytyy kaiken näköisiä oppaita, missä niitä työkaluja eritellään yksityiskohtaisesti, mutta yksi tämmöinen niin kuin helppo keino on esimerkiksi se, että on joku keskustelu olemassa, niin joku osallistuu siihen keskusteluun tai se tilanteen jälkipointiin jotenkin erityisen aktiivisesti ja yrittää selkeästi vääristellä sitä narratiivia. Tai viedään huomiota muualle. Jos aina on tapahtunut jotakin, niin pyritään niin kuin erityisen aktiivisesti viemään sitä huomiota muualle. Niin se voi olla esimerkiksi vinkki siitä, että joku yrittää vaikuttaa sen keskusteluun ja siihen että me ei enää tunnisteta, mikä on faktaa ja mikä on fiktiota. Joku saattaa yrittää lietsoa tämmöistä jotain kriisiä, mikä syntyy ihan normaalissa toiminnassa, niin kuin tiedätte, niin niitä syntyy jatkuvasti, niin joku yrittää lietsoa sitä tavalla tai toisella jollain tavalla isommaksi tai osoittaa erityisesti, että joku on syyllistynyt johonkin ja sillä tavalla heikentää esimerkiksi suomalaisten luottamusta vaikka suomalaisiin instituutioihin tai demokraattiseen päätöksentekoon. Ja ylipäätään voidaan tehdä jotakin tekoja tai nostaa esille asioita, joilla pyritään vaikuttamaan siihen päätöksentekoon, mikä jossain kriisitilanteessa esimerkiksi kriisin keskellä oleva organisaatio on tekemässä jotain päätöstä, niin pyritään tuomaan esille asioita ja vaikuttamaan siihen päätöksentekoon. Yritetään saada johto tekemään sellaisia päätöksiä, mitkä ei välttämättä sitten palvelekaan sitä organisaation omaa etua. Yksi asia, mistä ehkä vähemmän puhutaan, niin on se, että esimerkiksi tietomurrot ja muut tämmöiset kybertilanteet, niin ne on todella niin kuin tehokkaita keinoja vaikuttaa myös haitallisesti siihen kohteeseen ja käyttää sitä informaatiovaikuttamisen välineenä. Yksi tyypillinen tapa on se, että tehdään tietomurto ja yritetään sillä tavalla saada aineistoa, tietoa, jota voidaan sitten myöhemmin käyttää informaatiovaikuttamistarkoituksessa. Palvelunestohyökkäykset on omiaan vaikuttamaan ihmisten asenteisiin siitä, jos vaikka jonkun viranomaisen palvelut on jatkuvasti kyykyssä, niin kansalaisella saattaa tulla tunne, että eihän tämän viranomaisen palveluihin voi luottaa, ja se voi olla täysin tämmöinen niin kuin harkittu suunnitelmallinen teko siltä taholta, joka haluaa meihin haitallisesti vaikuttaa. No sitten henkilöitä, yksittäisiä henkilöitä, on ne sitten johtajia, poliitikkoja, ketä tahansa, niin heitä voidaan painostaa ja maalittaa ja jopa vainota erinäköisillä keinoilla ja sitä kautta pyrkiä sitten vaikuttamaan heidän päätöksentekoonsa tai siihen, että he esimerkiksi ryhdy tutkimaan asioita, mitä muuten ehkä rupesivat tutkimaan. Yritetään luoda sellaista pelkoa, että niin kuin vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa perinteisesti voi lain sisällä tehdä mitä vaan, niin pyritään vaikuttamaan siihen, että ihmiset rupeavat miettimään tarkemmin, mitä uskaltaa tehdä ja mitä ei. No miten tämmöistä haitallista vaikuttamista ehkäistään? On pitkä lista asioita. Voitte näitä siitä materiaalista lukea myöhemmin tarkemmin, mutta
haitallista vaikuttamista ehkäistään parhaiten vahvalla demokratialla, ja se on yksi tärkein asia, mitä tämmöisellä vaikuttamisella pyritään romuttamaan, niin on se demokratian vahva osuus suomalaisessa yhteiskunnassa. Vastuullinen toiminta on yksi tärkeimmistä keinoista ehkäistä informaation vaikuttamista. Silloin kun yritys toimii vastuullisesti, niin yritys on tosi hankala kohde haitalliselle vaikuttamiselle, koska siinä vaikuttamisessa usein käytetään hyödyksi väärinkäytöksiä, kaiken näköisiä muita tämmöisiä niin kuin tekojen ja sanojen välistä ristiriitaa. Medialukutaito, näistä paljon puhutaan, sananvapaus, riippumaton media. Ja yksi tärkeimmistä asioista, mitä mekin tässä nyt tehdään parhaillaan, niin on se, että me tehdään yhteistyötä, me keskustellaan ja pyritään niin kuin pitkän kaavan mukaan miettimään, että miten näitä asioita tunnistetaan ja miten vaikeaa se on. Hyväksytään se, että ei ole helppoa, mutta pyritään koko ajan sitä kohti, että tehdään siitä jokaiselle meistä helpompaa. Yksi tärkeä asia, mitä suomalaisten ei kannata tehdä, niin on se, että ei omaehtoisesti pyritä aiheuttamaan suuria vastakkainasetteluita. Me ollaan Suomessa pieni maa, vähän ihmisiä, me ollaan täällä yhdessä, me voidaan olla eri mieltä, mutta muistetaan, että me ollaan täällä yhdessä, suomalaisten etua ei aja kukaan muu kuin suomalaiset, niin pyritään omatoimisesti vaikuttamaan siihen, että tämmöinen niin kuin omaehtoinen vastakkainasettelu pidetään minimissä. Ollaan eri mieltä, mutta ei tehdä siitä isompaa numeroa. Kuten tuossa edellä sanoin, informaation vaikuttamisessa tartutaan epäkohtiin, kaksinaismoralismiin, tekojen ja puheiden eroihin. Ja sen takia vastuullinen yritystoiminta esimerkiksi niin on paras vastakeino haitalliselle informaation vaikuttamiselle. Jos yritys toimii vastuullisesti, niin sieltä on todella hankala löytää mitään sellaista, mihin tämmöinen vihamielinen taho pystyisi tarttumaan. Jos ei ole väärinkäytöksiä, niin ei niitä voi oikein retostellakaan missään, koska yleensä informaation vaikuttamisessakin niin se on läpinäkyvää ja hankalaa, jos keksitään ihan tyhjästä jotakin asioita, vaan siinä pyritään helpommin tarttumaan jo olemassa oleviin ongelmiin ja suurentelemaan niitä. No miten nimenomaan yrityksissä voi ehkäistä informaation vaikuttamista? Jokaisella yrityksellä, jokaisella kansalaisella on oma tonttinsa, ja sillä omalla tontilla pystyy hoitamaan asioita mahdollisimman hyvin. Keskustelkaa oman henkilökunnan kanssa, poistakaa asiasta mystisyys. Tähän ei liity mitään mystiikkaa, tämä on vaikka taustalla on mystinen kaveri aurinkolasit päässä, niin tähän ei liity mitään mystiikkaa, vaan tämä on ihan ihmisten tekemää toimintaa ja sen takia siitä kannattaa puhua. Tehdään siitä semmoinen niin kuin, tämmöinen ihan tavallinen puheenaihe. Ollaan terveesti varautuneita. Hyvä tietoturva ja hyvä infrastruktuurin suojaaminen on tärkeää, jotta niitä tietomurtoja ja muita tämmöisiä niin kuin haitallisia kiinteistöön tai tietoturvaan liittyviä vaikuttamiskeinoja olisi mahdollisimman vähän. Harjoitellaan. Mä tiedän, tällä alueella ollaan aktiivisia erinäköisissä harjoituksissa, niin jatketaan sitä. Esimerkiksi Tieto24-harjoitus on tänä vuonna taas, ja siinä iso määrä yrityksiä harjoittelee yhdessä viranomaisten kanssa erinäköisiä skenaarioita, ja se on juuri sitä, mitä pitää tehdä siellä kansallisella tasolla, mutta mielellään myös paikallisella tasolla. Ja informaation vaikuttaminen kannattaa ottaa yhdeksi aiheeksi harjoitukseen kuin harjoitukseen. Ja sitten pohditaan kriittisesti sitä, että onko omassa toiminnassa, onko omalla toimialalla jotain sellaista, mihin tämä haitallinen vaikuttaja pystyisi tarttumaan. Jos on, niin pyritään oikaisemaan niitä asioita, mitkä sitten saattaa olla jollain tavalla huonosti. Ei tehdä itsestä helppoa maalia. Ja mikä tärkeintä, jokainen yritys pystyy pitämään perusasiat kunnossa. Jos on harjoiteltu ja sitten se kriisi alkaa, niin se toiminta palaa sille harjoitellulle tasolle. Sen takia urheilijat harjoittelee, sen takia monet ammattilaiset, mitä ikinä tekevätkään, niin harjoittelevat paljon, koska niitä, se osaaminen pitää saada niin sanotusti selkärankaan. Ja yrityksillä se on tietysti hankalampaa, mutta siihen kannattaa silti panostaa, koska se saattaa maksaa itsensä takaisin. Mitä korkeammalla tasolla se toiminta on normaaliaikana, sitä parempaa se on kriisitilanteessa. Kriisijohtajan pitää tietää, mitä johtajalta edellytetään, ja mikä tärkeintä, johdon pitää olla varautunut viestintään. Ja mikä yritykselle monesti saattaa olla vähän hankalaa, viranomaisilla tämä on aika hyvin kunnossa, mutta yrityksillä pitäisi olla mahdollisimman hyvä tilannekuva siitä normaalitoiminnasta, mutta myös sitten siitä kriisin aikaisesta tekemisestä. Miten PK-yritys voi varautua informaation vaikuttamiseen? No, tärkeintä on se, että johto on tietoinen
informaatiovaikuttamisen tai muiden vaikuttamiskeinojen olemassaolosta. Ja johdon pitää harjoitella, miten esimerkiksi kriisitilannetta johdetaan. Se on hyvin erilaista kuin normaalitilanteen johtaminen, niin sen takia sitä kannattaa erikseen harjoitella. Informaatiovaikuttamisen vahva vastakeino on hyvä, tehokas viestintä. Sen takia viestinnän suorituskyky pitää olla hyvällä tasolla. Joko sitä on omasta takaa riittävästi, mutta monesti PK-yrityksissä ei välttämättä ole, jolloin pitää miettiä, että jos me tarvitaan viestinnän suorituskykyä, niin mistä me sitä saadaan. Ja joskushan voi tulla eteen tilanne, että sitä pitää ostaa ostopalveluna. PK-yritykset voi harjoitella. Vaikka isot yritykset monesti harjoittelee niin kuin laajamittaisesti ja tämmöisen niin kuin raskaalla kaavalla, niin samalla tavalla tehokkaita harjoituksia voi tehdä myös pienessä mittakaavassa. Ja sen takia tämmöiset pienimuotoiset harjoitukset on ne sitten keskusteluita kahvipöydässä tai tyhjypäivillä käydään joku skenaario esimerkiksi läpi, että jos näin ja näin tapahtuu, niin mitä me siinä tilanteessa tehdään, niin se kaikki parantaa sitä yrityksen varautumista ja tietoisuutta erinäköisistä kriisitilanteista. Ja sitten henkilöstöä kannattaa kouluttaa erinäköisiä kriisiajan tehtäviä. PK-yrityksessä ei välttämättä ole niitä viestinnän ammattilaisia kovinkaan paljon, jos yhtään, niin viestintää, määrättyjä viestintätoimenpiteitä tai tämmöisiä niin kuin tehtäviä pystyy kouluttamaan myös muulle henkilöstölle tiettyyn rajaan asti. Sama pätee tilannekuvaan. Tilannekuvaa voi seurata siihen koulutettu henkilö, vaikka sitten normaali työpäivänä tekisikin muunlaisia tehtäviä. Viestintä on suorituskyky ja on tärkeää hahmottaa, mitä viestintä on ja mitä se ei ole. Se ei esimerkiksi ole vain yksittäinen ihminen tai toiminto, vaan se on laajempi kokonaisuus siinä yrityksen toiminnassa. Sen pitää olla toiminnan ytimessä koko ajan. Viestintä ei voi olla pelkästään tukitoiminto. Ja jos jotain tapahtuu, niin viestintä pitää olla sitten alusta lähtien mukana joko omasta takaa tai sitten pyydetään apuja jostain. Viestintä on näkyvin osa normaalitoimintaa, mutta tietenkin myös kriisiajan toimintaa. Ja sen takia se on paras tapa parantaa tai sitten vastaavasti tuhota yrityksen maine. Yritystoiminnassa on tärkeää muistaa, että kriisit vaikuttaa koko toimialaan. Meille tulee heti mieleen määrättyjä yrityksiä, jotka on ikään kuin profiloitunut tämmöisenä kriisiyrityksinä, koska he ovat omalla toimialallaan aiheuttaneet jonkunnäköisen kriisin ensimmäistä kertaa sillä toimialalla. Ja sen takia on hyvä huomioida, että vaikka se sattuisikin johonkin toiseen yritykseen, mutta jos on samalla toimialalla se kriisi, niin silloin siihen pitää varautua myös itsekin. Tällaisiin tilanteisiin on erityisen helppo tarttua, varsinkin infovaikuttamismielessä, jos koko toimialaa riivaa joku tietty kriisityyppi. Ja sen takia, jos mahdollista, niin yritysten kannattaa omalla toimialallaan tehdä yhteistyötä viranomaisten kanssa, mutta myös keskenään, jos sieltä löytyy semmoisia yhteistyömuotoja, mitä voidaan tehdä, jotta ollaan paremmin varautuneita poikkeusoloihin ja kriisitilanteisiin. Perusasiat pitää olla kunnossa, siitä ei pääse mihinkään. Urheilija ei pysty hyvään suoritukseen, ellei perusasiat ole kunnossa, niin ei pysty yrityskään. Jos se kriisitilanne iskee, niin silloin kriisijohtamisen, kriisiviestinnän, tilannekuvan, kaikkien niiden toimintojen pitää toimia. Lisäosaamista pitää saada jostakin ja se pitää etukäteen miettiä, mistä sitä lisäosaamista voidaan saada. Ja sitten pitää harjoitella. Yhdestäkään kriisitilanteesta ei selvitä mahdollisimman hyvin, jos ei ole yhtään harjoiteltu sitä kriisiaikaista toimintaa aikaisemmin. Muista nämä. Organisaatioiden, on ne sitten isoja virastoja tai pienempiä yrityksiä, niin jokaisella on se oma tontti. Ja mitä paremmin sen oman tonttinsa hoitaa, niin sitä paremmat mahdollisuudet on selvitä erinäköisistä hankalista tilanteista. Keskustelkaa vaikuttamisesta mahdollisimman paljon. Tehkää siitä semmoinen normaali jokapäiväinen keskustelun aihe, eikä niin, että se on joku mystinen asia, joka vedetään hyllyltä sitten vasta, kun alkaa tapahtua. Eräs generaali sanoi tuossa joku aika sitten, että nyt tänä aikana kannattaa mahdollisimman paljon jutella kavereiden kanssa, on ne sitten yrityksiä tai viranomaisia tai mitä tahansa, mutta tiivistää niitä kaikkia välejä, jotta ollaan paremmin varautuneita sitten niihin hankaliin tilanteisiin. Ja perusasiat pitää olla kunnossa. Ilman perusasioiden kuntoon laittamista se mahdollisuus selvitä kriisitilanteesta niin heikkenee huomattavasti.